ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään mä oon taas mennyt syppäämään lumella ja ne on nyt tuolla niiden tarhoissa syömässä aamuheiniä. Ja mä ajattelin ottaa teidät mukaan meidän estetreeniin. Ja kans koska lumea ei ole hirveästi täällä kanavalla näkynyt, niin mä ajattelin, että se voisi olla ihan kiva. Nyt mä oon taas täällä sivurakennuksessa ja mä ajattelin kohta aloittaa tekemään hevosten ruokia ja sitten mä kans täytän niille tarhoihin vedet. Ja ihan pieni tiedotusasia ennen kuin päästän teidät katsomaan videota kunnolla, niin kiitos ihan sikapaljon kaikista positiivisista kommenteista, mitä mä oon saanut mun videoille. Ne on ihan superihania ja piristää tosi paljon päivää, joten kiitos niistä. Elikkä tosiaan tässä on vähän tää niinku meidän ruokientekopiste. Ja tässä on nyt tämmönen kassi, missä on kaikki ruokia, mitä meillä oli mukana reissussa, uuden vuoden reissussa, missä mä olin Unna ja Tinon kanssa. Niin mun pitää toi tyhjentää ja sitten tuolla on ruokia, sitten noissa on ruokia ja tuolla on kippoja. Ja yleensä kun kesällä niin kun nää muut kolme laatikkoakin on täytettynä, mut nyt ei oo, koska mä vähän keräsin näitä siistimmin. Elikkä tosiaan ihan ekana mä tyhjennän tän laatikon. Ja täällä on joka vähän ruokukka, joten pesty, niin mä tässä näytänys pestä. Ja sit mua kans muuten tyhjennän tän ihan normaalisti. Nyt mä sain tän sitten jotenkin siivottua ja vähän tähän kans otin tavaroita esille, koska seuraavaksi mä teen lumelle ratsastuksen jälkeen annettavan ruoan ja sitten kans Dexterille vähän tietynlaisen. Elikkä ihan ensimmäisenä ajattelin näyttää, että miten tähän lumen ruokaan tulee ja eka mä laitan siihen 15 ml pellavarautta. Sitten seuraavaksi mä laitan 15 ml pellettiä. Sitten mä laitan noin 15 ml suolaa. Sitten 15 ml kauraa. Noin 10 ml vitamiinijauhetta. Sitten vielä vähän vihannesnameja. Ja tosiaan sitten vielä turvotetaan vedellä. Sitten mä laitan mitä Dexterin tähän vähän erikoisempaa ruokaan tulee. Elikkä eka mä laitan siihen 10 ml pellavaruetta. Sitten mä laitan 15 ml lisäravinnemysliä. Sitten noin 15 ml suolaa. Sitten mä laitan 10 ml vitamiinijauhetta. Sitten mä laitan 15 ml tämmöstä ravintolisää, joka auttaa Dexteria juomaan paremmin. Sitten mä laitan 5 ml yrttijauhetta. Sitten mä laitan viimeisenä vielä vähän vajaa 50 ml energianappuloita. Ja nyt mä kans turvotan ton ja sitten molemmat ruoat jää tänne turvaamaan hetkeksi. No niin, nyt on molemmat ruoat tuolla turvoamassa ja seuraavaksi mä käyn laittaa esteet kentälle. Mä ajattelin, että voitais tänään lumen kanssa mennä jotain tekniikkaesteitä. Tosiaan nyt mä saan tämän radan valmiiksi ja tässä kesti melkein 15 minuuttia rakentaa tää. Mun piti kaikkea noita tuoleita ja hiekkaa, niin mä niitä vähän harjalla harjoitin pois. Ja tää on aika tekninen rata. Mutta joo, mä tykkään lumen kautta tosi paljon mennä kaikkia tekniikkaa, niin se on ihan kiva. Musta tuntuu, että mulla on mennyt tätä joskus aikaisemminkin, joskus niinku alkukesästä lumen kanssa, mutta mä en oo ihan varma. Ja nyt mä käyn sitten hakemassa lumen laitisen kuntoon, mutta sitä ennen mun pitää vielä antaa Dexterille sen vähän erikoisempi ruoka. Ja sitten mä käyn täyttää hevosten vesikupit, kun mä sen unohdin tehdä tuossa aikaisemmin.
No nyt mä sain kaikille vesikupit ja Dexterille sen ruuan tonne tarhaan. Ja seuraavaksi mä haan lumen tuolta tarhasta ja käyn laittaa sen sisällä kuntoon. Mentiin kokonaisuudessaan vähän alle tunti ja meni itse asiassa aika hyvin. Mentiin maksimissaan tehtävää 95 cm korkeudella. Ei kesti petty korkeampaa, koska oli kiva jättää tähän hyvään fiilikseen. Ja joo. Kohta mä sitten käyn viemässä lumen pois, tai siis otan sitten varusteet pois ja laitan loimet ja riimut ja sitten vein sen tarhaan. Ja annan sille sen ruuat. Ja mulle he palkkaannus päiväheinät. Nyt olisi sitten lumi ratsastettu. Ja meidän estetreeni meni aika hyvin.
ja sain sen ratsastuksen jälkeen annetut ruuat ja muut ponit sai sitten päiväheinät. Ja joo, me menemme nyt tästä sitten varmaan sisälle. Joten kiitos kun katsoit videon ja nähdään ensi videossa. Moikka!